Myyntiilmoituksen viimeisessä vaiheessa maksetaan ilmoitusmaksu verkkopankin kautta. Kun olet maksanut ilmoituksen verkkopankissa, odota, että selain palaa automaattisesti takaisin palveluun. Kun selain palaa verkkopankissa takaisin etuvi.comiin, näet omissa myynti-ilmoituksissa ilmoituksen, jossa kerrotaan sekä maksun että julkaisun tapahtuneen onnistuneesti. Maksun tapahtuessa onnistuneesti asuntoilmoituksesta lähtee myös vahtiviesti kaikille asunnostasi kiinnostuneille. Sivulla voit myös tarkastella jättämääsi ilmoitusta ja halutessasi jakaa ilmoituksen sosiaaliseen mediaan, kuten Facebookiin tai Twitteriin. Sivulta saat myös kätevästi kuitin maksusuorituksestasi. Pääset nyt tarkistamaan, miltä asuntoilmoituksesi näyttää etuvi.com-palvelussa.